Oi ei. Puskee. Kohta ollaan pihalla. Puskee kovaa, puskee pahaa. Mä mut revas joku, mä sain triple killi daolla. Nice. Nyt kun tois aika, että tarpeeksi damagea yhdellä hitillä, niin ei oikein saa pikattua ketään. Kaikkiin saa silleen 50-70 hittiä damagea ja sitten kaatuu. Vela skaaria. Mä seuraan sua. Merkitti sun alla. Älä liuu niin kauas, Sasa. Ai liuunko mä? No joo, se liuui melkein muurille asti ja mä juoksin defibit perässä. Nyt pysähdy. Tuo oli vitun insta-revive.